He ovat antaneet hyviä näkemyksiä ja hyviä ajatuksia siitä, että millä tavalla meidän kannattaa tätä meidän omaa teknologiaa lähteä kehittämään ja mitkä on niitä polkuja, joita kannattaa kulkea ja mitkä on niitä polkuja, joille ei kannata lähteä. Volano on tuonut tietyn semmoinen niin kuin henkisen rohkeuden, että nyt vaan tehdään asioita niin kuin ihan eri tavalla. Ja sitten ne verkostot. Totta kai se avasi sitten ihan uudenlaisen näkymän sit siihen hallitustyöskentelyyn ja sitten myöskin kontaktit sit siinä. Niin kyllä sieltä tuli todella hienoja ja hyviä kandidaatteja sitten. Mä oon saanut mukaan 5 ammattilaista, joille mä voin halutessani soittaa, tavoittaa milloin vaan. Me saatiin paljon arvoa siihen liiketoimintaan, siihen liiketoiminnan kehittämiseen, johtamiseen, strategiatyöhön, kaikkiin näihin. Et se on se iso hyöty, millä antaa kaikista eniten arvoa.